Tarkoitus on harventaa omenapuita, jotka on päässyt vähän niin sanotusti, voisiko sanoa lievästi, turhan tiheeksi. Eli omenapuiden leikkauksia Pirkanmaalla tämä mies saapuu paikalle, milloin milläkin kulkuvälineellä tykötarpeita mukana, mutta kiva jos asiakkaillakin on tämmöisiä tikkaita, kun ei tuonne henkilöautoon saa pahemmin. Ja oikein kiva jos on tämmöisiä asiakkaalla itsellä, niin pääsee paremmin operoimaan, kun henkilöauton katolla on hankala pitkiä sahoja kuljetella. Mutta näillä mennään.